kertoa vähän huovutusvillasta ja kehräyksestä. Silloin kun mä itse aloittelin kehräämistä, mietiskelin kovasti, että onkohan huovutusvillasta kehräämiseen, ja ennen kuin tiesin edes sitä, että onko, niin olin ehtinyt ostaa jo 600 grammaa huovutusvillaa kehrättäväksi. No, onnekseni sitten sain todeta, että se on täysin hyvää kehräämiseen, ja nämä ensimmäiset oikeat itse tehdyt harjoittelulangat on oikeastaan kaikki ollutkin sitten huovutusvillaa. Jos haluaa kehrätä huovutusvillaa, niin kannattaa kiinnittää huomiota siihen, miten pitkäkuitusta se villa on, koska usein jos kehräämöiltä esimerkiksi tulee karstavillalevyjä, jotka on tarkoitettu huovutukseen, niin on usein valittu ne kaikkein lyhyimmät kuidut, joista ei saa niin hyvin kehrättyä siistiä lankaa, niin tämä saattaa aiheuttaa ongelmia kehrätessä, koska se yksinkertaisesti lyhytkuituinen villa ei pysy kehrätessä niin hyvin kasassa. Tässä on vertailun vuoksi harmaata huovutusvillaa, ja tuossa yllä on mustaa suomenlampaan villaa, jonka mä sain harjoitteluvillaksi raakavillana. Kuten tässä näkyy, niin näiden kuitujen välillä ei ole pituuseroa ihan hirveästi. Kumpikaan näistä ei ole varsin pitkäkuituista, mutta mä oon kokenut nämä molemmat suhteellisen helpoksi kehrättäväksi, koska nämä kuitenkin tarttuu toisiinsa aika hyvin. Tässä on esimerkiksi tällainen monivärinen. Sitten täällä on ihan vain valkoista. Tämä taitaa olla itse asiassa ensimmäisiä, joita sain ihan valmiiksi asti kasteltua ja kaikkea. Se on aika kivaa. Tuollaista vähän epätasasta, mutta hirvittävän somaa. Sitten täällä on tosiaan tällaisia värjättyjä suomenlampaan villasta kehrättyjä. Käsittääkseni nämä on kaikki suomenlampaan villaa, ja villat on peräisin Helsingin Hobby Pointista ja Kehräävä Mustalampaalta. Päädyin tollaisiin väreihin, jotka ei sillä ihan normaalisti minun värejäni ole, eli ruskea ja sininen. Jos olisin ollut normaalissa mielentilassa, olisin ostanut varmaankin kaikkia eri vihreän sävyjä, koska vihreä on paras väri. No, kuitenkin. Tässä on nyt tämä, mitä mulla on tästä huovutusvillasta vielä jäljellä. Mutta joo, tämän videon tarkoituksena on vähän niin kuin näyttää, että miten huovutusvillaa kannattaa ja voi valmistella kehräykseen. Ihan ensimmäiseksi luonnollisesti poistetaan villa pakkauksesta. Sen jälkeen villalevy kannattaa avata, minkä jälkeen sitten jos haluaa tehdä esimerkiksi kaksisäikeistä lankaa, kannattaa punnita sillä, että sitä villaa on sitten saman verran molempiin säikeisiin. Näissä reunoissa on usein tuollaista vähän enemmän höttövillaa, niin se kannattaa ottaa irti ja sitten mietiskellä myöhemmin, että onko sen kehrääminen kannattavaa. Sitten tämän reunan irrottamisen jälkeen levyn kerrokset kannattaa erotella toisistaan, jolloin kehrääminen helpottuu. Sitten tätä villaa voi tällä tavalla esivenyttää, jos haluaa tehdä siitä enemmän tuollaista topsimaista. Tämä on ihan täysin mieltymyksistä kiinni. Tähän on monia erilaisia keinoja, miten tätä topsia voi tästä venytellä, esimerkiksi suoraan levystä. Vaihtoehtoisesti voi vaan repiä tätä levyä tällaisiksi pienemmiksi palasiksi, joiden kehrääminen onnistuu myös aivan hyvin. Mulle henkilökohtaisesti suosikkitapa on vain repiä ne pienemmiksi paloiksi. Vaihtoehtoisesti näitä topsin tyylisiä pikkupalasia voi valmistaa myös siten, että hankkii jonkun esineen, jossa on pieni reikä päässä, ja sitten tätä ohuempaa villalevyä voi vetää täältä reijän läpi, jolloin sitä muodostuu myös tuollainen pitkulainen asia. Mä en ole omissa testeissäni huovutusvillan kanssa huomannut oikeastaan juurikaan eroa kehräämisessä, mutta jos tässä villassa
esimerkiksi noi yksittäiset karvat on jotenkin tosi erisuuntaisia toisiinsa nähden, niin tämä vetämistekniikka ilmeisesti saattaa asettaa ne paremmin toistensa suuntaiseksi, mikä saattaa sitten myös vaikuttaa siihen kehräämiseen. Voit kokeilla erilaisilla reiällisillä asioilla. Tässä testasin vähän paksumpaa villaa, miten se tulee tuolta läpi. Ei tullut, jäi jumiin. En suosittele kokeilemaan. Kannattaa aina levy erotella kerroksiksi, koska tämä nyt oli ainakin ihan täysin turhaa työtä. Ja tässä on oma suosikkitapani. Ihan vain repii kappaleiksi. Mä omissa testeissäni olen huomannut, että tuosta jotenkin tuntuu, että se villa kaikkein parhaiten vaan etsiytyy siihen säikeelle. Ei muuta kuin kokeilemaan kehräämistä. Mun mielestä huovutusvilla on kehräyksen harjoitteluun erityisesti hyvää villaa. Mulla ei ainakaan ole tähän huovutusvillaan syntynyt samanlaista tunnesidettä kuin mitä joihinkin muihin villoihin, mitä mä oon täällä nurkkiini keräillyt, minkä takia mulla on ollut sellainen matala kynnys opetella tällä kehräämistä. Ja se on myös aiheuttanut sen, että sitten ne sellaiset niin kuin epätäydellisyydet ja pienet virheet ei ole harmittanut niin paljon. Lisäksi tämä on hyvä harjoitteluun sen takia, että tätä on helposti saatavilla ja ne esivalmistelut on hyvin pienet. Oikeastaan sille ei tarvitse tehdä juuri mitään, joten se vaan on niin kuin todella helppoa harjoitteluvillaa. Tässä nämä nyt sitten ois. Tässä on yhteensä noin 80 grammaa huovutusvillasta kehrättyä valmista lankaa. Näistä toinen vyyhti on kehrätty kolmisäikeiseksi ketjukertaamalla ja toinen on ihan kaksisäikeistä lankaa. Nämä on molemmat aika kivoja. Ehkä vähän löysäkierteistä, mutta muuten aivan kerta kaikkiaan ihania. Näistäkin langoista näkee, että niin kuin huovutusvillasta kehrättyihin lankoihin mun oman kokemuksen mukaan, niin näihin jää tällaisia pieniä epätasaisuuksia, erilaisia lumppuja ja muuta vastaavaa. Se johtuu varmastikin siitä, että kun se kuitu saattaa olla vaihtelevan pituista siinä kehrättävässä palasessa, niin se aiheuttaa sen, että sinne helposti sitten muotoutuu sellaisia pieniä epätasaisuuksia. Mä oon huomannut testitilkkuja neuloissani kuitenkin, että se epätasaisuus tasoittuu aika hyvin siinä neuloissa. Mikä tässä on ongelmallista on se, että tämä huovutusvillasta kehrätty lanka on melko karheata ja pisteleväistä, joten käyttötarkoitusta täytyy miettiä. Esimerkiksi huiveihin ja villapaitoihin tämä ei välttämättä ole aivan ihanteellista, koska sitten tuossa kaulalla pistelee helposti. En myöskään villasukkia lähtisi tästä ihan ensimmäisenä neulomaan, koska en usko, että tämä on mitenkään erityisen kestävää lankaa. Mä luulen, että mulla tulee olemaan tässä nyt kohta puoliin yli puoli kiloa lapaslankoja. Jos on olemassa jotain muita ideoita, mitä tästä karheasta langasta voisi tehdä, niin niitä voi minulle vinkata. Olisin niistä erittäin kiitollinen. Kiitos paljon, että katsoit. Toivottavasti nähdään uudestaan. Kehräämisen iloa kaikille.